Terve! Mun nimi on Jorma Lahtinen eli Jorse. Tämä on Table Tennis Bootcampin YouTube-kanava. Ja sä oot nyt tällä hetkellä Table Tennis Bootcampin training centerissä eli meidän kotona. Ja täällä mä hoidan valmennusta ja pelaan myöskin itse. Minkä takia tämmöinen kanava perustettiin on se, että mä haluaisin jakaa pingis-tietämystä ja niitä kokemuksia, mitä mä oon pitkällä uralla saanut ja sitten mitä mä oon oppinut myöskin ja pystyn jakamaan sen niin, että sinäkin voit saada jotakin hyötyä tästä. Lyhyesti pelaajaura, eli mä aloitin vuonna 1979 ja mä olin silloin 11-vuotias Tampereen KV:ssa aloitin ja hurahdin pingikseen totaalisesti ja harjoiteltiin seurakavereiden kanssa lähes päivittäin pari tuntia päivässä ja sitten lisäksi fysiikkaa ja muuta. Ja juniorivuodet meni niin, että kehityin maan kärkeen eli Suomen kärjessä olin junioreissa. Pääsin maajoukkueeseen, sain edustaa Suomea myöskin Euroopan mestaruuskisoissa ja muissakin kisoissa, leireilin ympäri Eurooppaa ja Suomea. Törmäsin valmentajiin, erilaisiin valmentajien, kaikilta opin jotain. Sitten myöhemmin pelasin vielä Suomen mestaruussarjaa parikymmentä kautta. Ensimmäinen kausi oli vuonna 1985. Olin 16-vuotias silloin ja siitä sitten parikymmentä kautta eri seuroissa. Sitten olen sen lisäksi pelannut Virossa ylintä sarjaa eli heidän mestaruussarjaa. Sitten on Ruotsissa pelannut kakkosdivisioonaa. Ja nyt on sitten aikuisiellä matkustellut ympäri maailmaa ja pelannut erilaisissa maissa ja erilaisissa kisoissa, lähinnä veteraaniluokissa, mutta myöskin muissa luokissa. Valmentajia olen urani aikana saanut olla valmentajien kanssa tekemissä kymmenien valmentajien kanssa. Mä oon nyt sitten aikuisiellä ja varmaan nuorempanakin aina kysellyt heiltä valmentajilta sitten vinkkejä, miten voisin kehittää omaa peliäni ja nyttemmin sitä, että miten voisin kehittää sitten mun valmennettavia, joita mulla on jokusia. Ja nimiä jos mainitaan, niin Lucian Błaszczyk Puolasta, Leszek Kucharski, sitten Lili Jippi, Li Yuxian, Kiinan mestari, ja Kamberov ja Skubichevski. Niitä on muitakin varmaan, en tässä muista sanoa, mutta mä kerron myöhemmin niistä sitten, mitä mä oon heiltä oppinut. Sen lisäksi mä opiskelen pöytätennistä ja olen opiskellut varmaan nyt viimeiset 10 vuotta. Toki koko pelaajauran aikana on opiskellut pöytätennistä, mutta mä oon paljon myöskin kirjallisuutta lukenut ja eri maiden pingisartikkeleita. Mä katson videoita päivittäin, valmentajavideoita ja myöskin pyrin sitten oppimaan noista ihan peleistä ja turnauksista. Eli näin. Ja mä annan myöskin yksityisopetusta, eli mulla on tämmöinen treenikeskus täällä ja mä annan täällä yksityistunteja ja myöskin pienryhmiä, mulla on 4 pöytää täällä. Ja järjestän minileirejä, teen treeniohjelmia, videoanalyysejä ja perustekniikkaa, peliasentoa, pelikirjan luomista, syöttöjä, kulloisenkin pelaajan tarpeiden mukaan. Näin. Ja apuvälineitä mulla täällä treenikeskuksessa on paljon. Mulla on robotteja, 3 robottia. Sitten mulla on tämmöinen Fastbong-järjestelmä. Mulla on fyysiseen valmennukseen erilaisia välineitä paljon. Ja kaiken näköistä opetusvälinettä. Mä käytän hyvin paljon peiliä itse opetuksessa, yksityisopetuksessa. Mä näytän, miten se asia menee ja oppija on tässä vieressä ja sitten saa kopioida sitä asiaa ja katsoa sitä omaa tekemistä, miten se on.
Kaiken näköistä apuvälinettä löytyy. Valmennusfilosofia tällä kanavalla tulee olemaan sellainen, että mä oon tehnyt tämmöisen suunnitelman. Mulla on 7 kategoriaa, joissa sitten on alakategorioita tai aiheita useita. Ja mä tuun julkaiseen näistä 7 kategorioista kaikista eritasoisia videoita, semmoisia tietoiskuja. Ei hirveän pitkiä. Tämä intro nyt on varmaan muutaman minuutin kestää, mutta ei liian pitkiä videoita jatkossa tule. Eli lyhyesti 7 kategoriaa. Ensimmäinen kategorian konsistenssi, eli suomeksi tämmöinen toistettavuus tai varmuus tai miten se nyt muotoilisi. Eli se, kuinka samalla tavalla pystyt toistamaan liikkeen niin, että se pallo menee mahdollisimman useasti pöytään. Siitä tulee monta kategoriaa, mikä siihen vaikuttaa. Sitten kakkoskategoria on placementti, eli mihin se pallo menee ja mihin sitä tähdätään sitä palloa ja miten luetaan peliä, että mihin kannattaa sijoittaa se pallo. Tietenkin siihen vaikuttaa moni asia, että miten me saadaan se pallo sitten sinne. Siinä on materiaalit ja kaikki pöydät ja pallot ja kaikki vaikuttaa siihen. 3. on kierre, spin, eli kuinka paljon kierrettä kulloinkin käytetään ja kuinka paljon sitä vaihdellaan ynnä muuta. Sitten on tämmöinen kuin nopeus, ja nopeus on eri asia kuin voima, eli kuinka nopeasti lyödään tavallaan, eli jos nyt ihan suomeksi lyhyesti sanon, että jos otetaan nopeasti pompusta se, niin se on tietenkin nopeammin tuolla vastustajalla se pallo, kun että päästetään se kaaren sinne loppupuolelle ja lyödään täältä kauempaa. Vaikka lyötäisiin lujempaakin, niin se on absoluuttisesti nopeammin perillä siinä toisessa versiossa. Ja nämä 2. eli placement, spin ja speed muodostaa tämmöisen tärkeän kategoria, josta mä sitten paljon puhun tässä valmennuksen aikana aina, niin on tämä variation eli vaihtelevuus. Eli vaihdetaan näitä placementtia, spinniä ja speedia. Eli se tekee sen vaikeaksi. Jos aina samalla temmolla ja samalla kierteellä harjoitellaan ja pelataan, niin se on aika helppoa sit vastustajalle lopulta. Hyvä 5. on sitten se vaaran paikka, missä amatöörit tuhoaa pelinsä useasti, on tämä power eli voima. Ja siitä tuun kertomaan, miksi sitä voimaa ei tarvita hirveästi pinksejä, miksi sitten monet tuhoaa pelinsä sen voiman kautta. Se on semmoinen vaaran paikka se voima. Sitten on mentaalikeimi, eli 6. kategoria, mentaalikeimi ja taktinen keimi ja sieltä aivojen käyttö ja pelin luku ja sitten omien tunteiden kautta käyttäytymisen säätely, joka on tietysti haastavaa. Mutta siitäkin löytyy paljon tietoutta multa ja tuun julkaisemaan siitä monta videota sitten alakategorioissa. 7. kategoria on sitten tämmöinen fyysinen valmennus. Siihen erilaisia harjoitteita, mitkä palvelee nimenomaan pöytätennispelaajaa. Sitten on tämmöinen kuin muscle maintenance, eli tämmöinen lihashuolto, palautuminen. Sitten puhutaan vähän unesta, ruokailusta, juomisesta, nesteytyksestä, kaikesta tämmöisestä puhutaan siinä kategoriassa. Sitten tulee varmaan muitakin kategorioita, ainakin on podcasteja luvassa, eli haastatteluja. Sitten on halliesittelyitä tulee ympäri maailmaa, minkälaisia halleja on ja mitä hyvää niissä on ja näin edespäin. Tulee tosiaan haastatteluja pelaajista ja valmentajista. Tulee todennäköisesti myöskin testivideoita materiaaleista. Ainakin mä kerron, mitä erilaiset materiaalit, niiden vaikutus peliin, mitä ne vaikuttaa sille materiaalin käyttäjälle ja miten ne vaikuttaa vastustajalle, eli miten se pallo käyttäytyy. Että semmosia ainakin, ja treenivideoita mä julkaisen sitten myöskin varmaan ihan ainakin omista treeneistä, eli niin käytän itseäni tämmöisenä esimerkkinä, että minkälaisia virheitä voi tehdä
ihminen tässä pöytätenniksen harjoittamisessa ja kehittämisessä. Toki varmasti pystyn myöskin kehittämään itteeni tämän avulla. Semmosia. Ja laita kommenttia, tilaa kanava ja pysy kanavalla. Näillä mennään. Mä en enempää tähän introon nyt laita. Mä alan nyt treenaamaan, koska puhumallahan pingistä ei opi, eikä myöskään katsomalla, vaan sitä pitää tehdä. Ja mä nyt tässä alan treenaamaan. Eli ei muuta kuin ensi video mä pistän tosta robotin laulamaan ja noin kirjat tosta pois. Tosiaan laittakaa kommenttia, jos on jotakin mielen päällä. Mulla on täällä suunnitelma olemassa, missä on noin 70 erilaista videoa. Niitä tulee sitten aikanaan kanavalle ja siitä me jatketaan. Mutta nyt alkaa treenit. Nähdään. Morjens.